Vihdoin se on täällä, nimittäin 2024. Eli siis vuosi vaihtuu. Toivottavasti teillä on todella hyvä viime vuosi. Ja toivottavasti tämä vuosi on vielä huikeampi ja parempi kuin mikään muu aikaisempi vuosi. Tänään taas pelataan Minecraft Hardcorea. Joo, jos ihmettelette, niin mähän aloitin striimissä, 12 tunnin striimissä. Niin aloitin tekemään tätä puolta tässä varastosta. Mä pistin vähän chestejä tänne ja pistin vähän tällaista kaikkea. Ja joo, sain tätä aika paljon eteenpäin. Ja itse asiassa me voitaisiin tehdä tää loppuun tässä heti. Joo, tässä jaksossa meidän olisi tarkoitus juhlistaa tätä uutta vuotta. Ja meidän olisi tarkoitus tehdä sellaisia ilotulitteita. Mikä olisi vähän testailla ilotulitteita. Mä löysin ihan nettisivulla, millä voi niinku craftaa ilotulitteita. Ja siellä on niinku ohjeet, miten niitä tehdään. Joo, täällä on spruce saplingia. Eli mennään pistää vaan päälle. Ja sitten voidaan hommata meille paljon sprucea. No, tästä vaan hommataan meille paljon puuta. No niin, nyt mä luulen, että meillä on ihan tarpeeksi sprucea. Ainakin toivottavasti. Mä hakkasin liikit varmaan 2 minuuttia tossa, mutta ehkä meillä on... Joo, siis mitä? Tää siis... Mä en edelleenkään voi ymmärtää paljon toi tuottaja. Toinen vaan tulee lisää, mutta nää riittää meille. Elikäs pistetään näin. Pidetään tästä jono ja sitten aina näitten kohdalla pistetään tälle pystyyn tää puu. Näin. Ja sitten vaan me kuoritaan nää tästä. Ja sen jälkeen tää itse asiassa on valmis tää puoli. Ja sitten meidän pitää vaan lisää nää loput chestit tohon kerrokseen. Mutta nyt me ollaan kyllä chesteitä hirveästi, että lisätään noin 17. Näitä pistettiin tähän. Juu, tähän vaan. Joo, nää chestit loppuu aika nopea. Mutta voitaisiin mennä tekemään niitä ilotulitteita. Elikkä me tarvitaan tosi paljon ruutia. Ja onko meillä gunpowderia? Juu, okei. Okay. Mulla on ihan sikana gunpowderia, okei. Okay. Mutta sitten toinen juttu, me tarvitaan paperia. Elikkä täällä, jos tässä toimii enää. Okei, täällä on vaan 6. Mitä? Se on stopannut taas. Voi vitsi. Mä nyt muutamastakin sain tätä paperia kikkailtua tästä. Ja sitten me tarvitaan vielä väriaineita. Löytyisikö meiltä täältä? No me tarvitaan sinistä väriaineita. Musta tuntuu, että sitä tehdään sinisistä kukista. Ja itse asiassa vaalean sinistä tehdään valkoisen kanssa. Joten otetaan tuosta punaista suoraan. Mä hakee muutama sininen kukka, niin me saadaan noita. Meille sinistä väriainetta. Nukutaan tästä tää yö pois. Hei, täällähän on 19 000. Miksi täällä on 19 000? Nimittäin me ylitettiin 20 000 tilaajaa tossa. Joo, vielä kiitos kaikille siitä. Se on tosi iso luku. Ja täällä löytyy meille sinisiä kukkia. Hyvä. No nyt kerään tästä muutaman sinisen kukan meille. Ja sitten voidaankin mennä tekemään sitä väriainetta. Näitä on aika vaikea löytää. Tässä voi mennä hetki. Okei, mä sanoisin, että 40 kyllä riittää. Kyllä näin siitä rupesi löytyy, kun vähän rupesi katsoa tarkemmin. Ja tänne jäi vielä tosi paljon näitä. Elikkä näistä pystyy tehdä tällaista. Joo, tuolla ulkona pakkuu tälläkin hetkellä niin paljon, koska no, uusi vuosi ja kaikki poksuttelee raketteet. Elikkä mä katson yhdeltä nettisivulta tätä, joten hetkonen, mitäs me tarvitaan? Me tarvitaan timantti. Okei, tää on ihan sikakallis ilotulita ainakin. Tehdään tästä ja onko se vaan näin vai mitä? Mitähän? Hetkonen. Mitähän fire? Onko tää oikee? Mä en tiedä, onko tää oikee. Mikä toi? Creeper! Miksi? Siis mä vaan sanoin creeper ja en... Siis... Mä vaan näen, kun creeper posahtaa tossa mun vieressä. Mitä tossa pitäisi tehdä? Mistä noita tulee noita lurkkeja? Siis noi on ihan hirveitä. Taasko mun pitää vetää uudestaan tää mun varasto? Siis oikeesti... Siis oikeesti mun pitää varmaan kohta purkaa tää varasto tän takia, että tänne tulee niin paljon creepereitä. Selvitin, niin tähän tarvii syön mitä mä tein tosta 5. Joo, syön ja... Ja sitten pistetään tähän gunpowderi, timantti ja tämä. Näin! Nyt se on oikean näköinen ja... Joo, se vähän vaihtaa väriä. 4 timanttia meni siinä. Tää onko tosi viisasta timanttien käyttöä, kyllä. Okei, elikkä sitten pistetään paperi. Tohon, ja sit pistetään nää tähän, ja sit pistetään vielä gunpowderia tohon. Ja näin me saadaan näitä meidän raketteja. Me saatiin vaan 12 näitä. Me tarvitaankin magenta. Niitä oli magenta, mä muistin väärin. Elikkä näin meidän pitää pistää tohon. Sitten pitää pistää gunpowderia, glowstoneen ja fire chargea aamulla. Oho, ei vitsi, mä tein vääriä, tai niinku, mä tein ihan sikana näitä, no nyt on ainakin paljon raketteja, mutta okei, nää oli näitä, joo. Sitten me pistetään tähän paperia, ja näin pystytään craftaamaan näitä, oho nyt, ei ikinä saa painaa, nää on ihan normi. Seuraava tulee jo, lurkki, älä tule, se
ulkopuolisiin. Mistä näitä lurkkeja tulee? Tehdään vielä vähän lisää, koska meillä on nyt ihan sikana jostain syystä näitä, niin tosta tehdään. Mitäs värejä me halutaan lisää? No meillä on aika paljon näitä raketteja nytte. Me halutaan vielä jotain. Tästä uusi yritys. Tosta näin. Sitten vielä tohon. Ja tohon näin me saadaan tällaisia. Nyt en panna shiftia, koska muuten käy huonosti. Niin näistä sitten me pitää craftata tällaista. Ja näin me saadaan tällaisia raketteja. Ja nää näyttää ehkä aika hienolta. Tehdään jotain ihan hullua rakettia. Elikkä tehdään pari tällaista ihan superrakettia, mihin tulee todella paljon kaikkea. Ja näiden pitäis olla aika hienoja vissiin. No niin, nyt mulla taitaa olla kaikki materiaalit tuohon isoon rakettiin. Elikkä ihan sikana. Mä ajattelen hankkia kaikki näitä 35. Elikkä tohon punaista, tohon sinistä, tohon tällaista, tähän tällaista, ja tällaista. Sitten me tarvitaan fire chargea ja tohon näin. Nyt se on ihan jäätävä raketti. Ja nyt mä otan näitä todella paljon tästä, eli 35. Ja sitten vielä näillä meidän pitää tehdä lisää juttuja. Eli tästä, kattokaa mikä toi lista on. Kattokaa tuota listaa! Elikkä näitä me nyt saadaan tästä 15 kappaletta. Nää on tällaisia kunnon superraketteja. Joten nyt meillä on ihan kunnolla näitä raketteja. Ja nyt me voidaan mennä testailemaan näitä tonne ulos heti kun tulee pimeä. Ei, siellähän sopivasti tulee yö. Ja mistähän me nää ammutaan? Ammutaanko suoraan vaikka... My god, mun pitääkö mun legit odottaa nyt joku yksi? Mun pitää ottaa nyt kokonainen päivä, että mä pääsen ampumaan mun raketteja. Okei, no niin. Missä mulla on blokkeja? No niin, mä menen afkaamaan johonkin uunin sisälle. Niin, nyt täällä on yö ainakin toivottavasti tulossa. Tuleeko se? Joo, kyllä toi kuukai nousee. Joo, nyt se nousee, okei. No venataan vielä hetki, että nyt tulee ihan sellaista pilkkopimeetä. Elikkä otetaan näitä meidän raketteja täältä. Jätetään nää jotkut vähän viimeisimmäksi. Kastaillaan se nytten, elikkä... Me ammutaan tällainen normiraketti, niin aika tuhunnulta näyttää. Mutta sitten kun me ammutaan tällainen, eli se on sinistä ja punaista, niin... Joo, se on aika pieni, mutta herran jeesta se ampuu sen korkealle. Okei, jos mä rämppään muutaman näitä. Toi näyttää oikeesti aika siistillä. Ei, sitten siirrytään toiseen raketteihin, katsotaan mitä nää näyttää sitten. Okei, nää on jo aika isoja raketteja. No heti paljon tällaisia isompia. Okei, sitten otetaan joku toinen raketti ja tässä. Miltäs tää näyttää sitten? Okei, se näyttää aika samalta. Toi se haihtuu noi partikkelit tosta, niin toi näyttää tosi siistiltä. Wow, miltähän tää näyttäisi, jos tän pistäisi niinku johonkin redstonen tehtäväksi jonnekin vuorelle? Sitten vähän pistetään tällaisia pienempiä raketteja tonne taivaalle. Sitten pistetään vähän tällaisia raketteja, miltä nää näyttää. Johou! Noi näytti siisteeltä. Mitä ihmettä? Tää näytti ihan supersiisteeltä. Kattokaa noita. Wow, toinen oli siisti. Tulee haihtuu pois. Siis tää lentää tällaisella ihan supermatalalla. Meillä on nää kaksi rakettia, eli tällaisia, että näitä voi varmaan rämpätä ihan huolella. Joo. Sitten testataan käyttää toi taivas, eli spämmätään näitä tälle ihan sikana tonne. Joo! Silloin tulitte, että on kyllä niin siistiä Minecraftissa. Sitten miltäs tällainen raketti näyttää? Tehdään tosta tollanen. Mitä? Näittekö kuinka paljon värejä tuossa oli? Okei. Ei vitsi, mun peli melkein kaatu. Tää posahtais vähän ylempänä, toi saattais olla siisti, mutta jos mä spämmään noita tolleen, niin... Ai vitsi, noita partikkelita on paljon. Ja näin, tähän loppu meidän raketit. Okei, tää oli kyllä aika siisti toi vika, koska siinä on niin paljon värejä. Tää toisen video, missä mä ammun crossbowilla raketteja ilmaan. Ja ne voi näyttää aika siisteiltä. Ja sitten joo. Joo, tää video oli aika lyhyt video. Joten joo, toivottavasti silti tykkäsitte. Ja joo, seuraavaksi harkkuree tulee varmaan ensi viikolla. En mä tiedä. No, ihan sama, koska te haluttekaan. Mutta joo, nähdään sit seuraavassa videossa. See you, see you, moikka!